Kello 10.37. Asukkaat ovat toistuvasti rikkoneet Big Brother-talon sääntöjä. Ei. Osaatko yhtään arvata, mistä on kysymys? Mä varmaan joudun laittaa sen mun selkään, koska mä oon varmaan kiroillut eilen tosi paljon. Mut mä en usko, että mä oon kiroillut eniten. Saat kantaa kaikkien tekemää syntiä niskassasi, jossa olet myös itse osallisena. Olette unohdelleet toistuvasti mikrofoneja sinne tänne. Olette myös kastelleet mikrofoneja. Mut mä en oo tehnyt niistä mitään virheitä. Miksi mä joudun? Sinä olet armoitettu juhta kantamaan kaiken taakan niskassasi. Oh my god. Kello 10.43. Big Brother on määrännyt rangaistuksiksi Suvin pitämään selässään megafonireppua. Suvin puhe kuuluu megafonien lisäksi myös kaikista talon kaiuttimista. Sääntöihin kuuluu, että Suvin on oltava koko ajan vähintään yhden muun asukkaan seurassa. Kaikki oli aika pitkä. Suvi, mikä tää homman nimi on? Show. Okei, kuunnelkaa pää sisällä oikeesti kohta räjähtää. Tää kuuluu ihan sikakovaa tänne. Mä en tiedä minne. Ja tää on sitä varten, että toivottavasti täällä on unohdettu mikrofoneja. Mitä mä en oo tehnyt, vaan jotkut muut. Täällä on toistuva... Mä joudun kantaa tätä. Mun pää oikeesti räjähtää. Big Brother. Suvi. Älä huuda. Hae mikrofoni. Joo, mä en unohda. Mä tiedä, miten mä sanon tätä. Siitä vaan. Kello 12.34. Janika on rikkonut päiväunikieltoa ja joutunut rangaistuksena lintuhäkkiin. Salar ja Janika eivät ole vielä keskustelleet edellisyön tapahtumista. Hei, mene pois sit kaikki kuule. Mene pois kaikki kuule. Eikö mene nyt? Eikö oikeesti Suvi? Ähämme. Mä pyydän. Ähämme. Vois. Mutta jonkun pitää mennä sen mukaan. Se voi käydä tonne. Muistatko sä eilen? Eikö oikeesti muistatko? Siis muistan jotain. Mä lähdin pois siitä, kun mun tuli sanoa, että rakentaa hyväksi. Tai et se oli liian kännissä. Molemmat oli, mutta sinä olit enemmän. Ei, miten sä heräsit silloin vielä? Mä heräsin, kun Veera tuli nukkua. Mä heräsin, sit mä menin tänne, tulin vessaan käymään. Ja sitten täällä sä sanoit mulle, että mä en uskaltaisi. No mä vähän ylti. Niin. No sä ylitit hyvin. Kun mä tavallaan olin itse asiassa vaikka mä olin aika tosi kovassa kädessä, mutta kyllä mä muistan. Okei, no hyvä. Kun mä yritin ilmeisesti Mut kaikki hyvin. säikyttää teen. Mut kaikki hyvin. Hyvä. Joo, mulla ainakin on. Hyvä. Kukaan ei nuku tässä talossa! Meillä on vain yksi seriffi, ja se on mä! Mulla menee kohta hermo, mulla menee kohta hermo. Sivu, sivu. Jää läpsy. En mä ollut aerobiktunnin viimeiseen 10 vuoteen. Ja jalka nousee, noin. Ja toinen, ja kolmas, ja jaksaa, ja jaksaa, ja jaksaa, ja jaksaa. Ja 3, 2, 1. Ja noin, sit voidaan venytellä. Tämä on Big Brother. Tanja. Rikot sääntöjä. Lopeta välittömästi. En muuta nukkunut.